Maramormanit. Joo, ollaan käymässä kaverin kanssa kaupungissa. Eli jos ette tiennyt mikä on kaupunki, niin se on Joensuu. Joo, käytettiin autoa katsastuksessa, mutta ei mennyt läpi vieläkään. Auton remonttia tulossa. Ei voi mitään. Tykättiin kaverille uusi kännykkä. Hei, miten me saadaan toimimaan tällainen kännykkä? Tuo. Joo. Minä tällä kertaa avokuskina, koska ei ole sitä korttia. Mutta ei vaan mitta. Oma hölmöyden takia menetin. Ja ihan oikein muulle. Tässä lähiaikana mennään yöksi Venäjällä. Niin siitä tullaan videota vähän yöelämästä. Ihmisiä kulkko ihan mukavasti. Joo. Ollaan nytten tuollaisen paikan edessä. Näettekö? Motonetti. Mutta mä toivotan kaikille hyvää päivän jatkoa. Tämä oli ensimmäinen video tältä päivältä. Mutta minä vielä kuvaan tänä päivänä. Moro!